Hei vaan kaikille! Minä olen Heli Riihiaho Kajaanista ja minut valittiin puhtausalan ammattilaiseksi vuonna 2014. Valitettavasti en päässyt sinne Helsinkiin työkiireideni takia, mutta haluan omalta osaltani olla kannustamassa ihmisiä puhtausalalle ja korostaa ammatillisuuden merkitystä työpaikalla. Oma opiskeluhistoriani on vähän polveileva. Kävin ensin kauppaopiston ja olin erilaisissa myyntitehtävissä sitten päivittäistavarakaupoissa, vaateliikkeissä, kahvilassa sekä Hesburger pikaruokaravintolaketjussa. Sitten innostuin käymään ammattikoulussa leipurilinjan, vaikka niitä töitä en kyllä sitten juurikaan ole tehnyt. Kävin myös Nokialla vähän aikaa kokeilemassa koko ajan ammattia. Sitten eräs ystäväni houkutteli minua kesätöihin puhtaanapitoalalle ja olinkin sitten kesän tuossa paikallisessa päiväkodissa töissä. Silloinenkin työnantajani oli Kajaanin Mamselli, missä toimin nykyäänkin töissä. Innostuin sitten alasta ja pääsin tuonne SOL-palveluille keskussairaalaan. Ja siellä vierähtikin sitten 5-6 vuotta. Kävin oppisopimuksella laitoshuoltajaksi ja myöhemmin sitten siivoustyön ohjaajaksi. Olen saanut tehdä töitä monenlaisissa erilaisissa kohteissa, kuten rakennussiivousta, remonttisiivousta, kotisiivousta, päiväkodeilla, kouluilla, sairaalassa ja viimeksi nyt sitten uimahallilla. Eli toimin nyt sitten Kajaanin Mamsellilla, joka on Kajaanin kaupungin alainen liikelaitos. Meillä on työntekijöitä noin 220. Ammatillisuushan koostuu monesta toisiinsa vaikuttavasta tekijästä. Koulutus on tässä erittäin tärkeässä osassa, koska siellähän me opimme perusasiat. Kun tehdään puhtaanapitotyötä ammattimaisesti, meidän tulee tietää välineet, aineet, menetelmät, koneet ja laitteet, pintamateriaalit sekä työhön laskettu aika ja kaikki suunnittelu, mitä tehdään, miten tehdään ja miksi tehdään. Eli mitä asiakas ostaa ja kuinka työ tehdään tehokkaasti ja kannattavasti. Usein kuulee, että jokainen osaa siivota, mutta tässä sekoitetaan se, että ammattisiivouksessa meillä on aivan eri kriteerit kuin kotisiivouksessa. Ammatillisuuteen kuuluu myöskin se, että otetaan huomioon työturvallisuus, ergonomia, ympäristöasiat ja asiakaspalvelu. Esimerkiksi meille Mamsellille ei oteta töihin ihmisiä, joilla ei ole alan koulutusta tai ainakin niin, että he lähtevät sitä hankkimaan esimerkiksi oppisopimuskoulutuksella. Puhtaanapito luo terveyttä, turvallisuutta ja viihtyvyyttä. Usein siivousta arvostetaan vasta sitten, kun se ei toimi, mutta sen puute kyllä huomataan välittömästi. Eri asia on se, kuinka tärkeää on ymmärtää hygienian ja aseptiikan merkitys. Sairaalassa, uimahalleissa ja monissa muissa tärkeissä kohteissa likaa on näkymätöntä ja sitä mitataankin puhtausnäytteellä. Asiakkaat taas huomioivat vain näkyvän lian ja roskat roskakorissa. Puhtaanapidon henkilöt ovat päivittäin tekemisissä muiden ammattiryhmien kanssa ja niinpä sosiaalisuus- ja asiakaspalvelutaidot ovat tarpeellisia. Esimerkiksi uimahallissa meillä on asiakkaita vauvasta vaariin ja muita henkilöitä, joiden kanssa olemme päivittäin tekemisissä, on uimavalvojat, hallimestarit, hallipäällikkö ja tietenkin omat työkaverimme. Omasta jaksamisesta ja ergonomiasta kannattaa pitää huolta, että jaksamme eläkeikään asti tällä usein niin raskaalla ja kiireisellä alalla. Hatunnosto niille, jotka ovat mahdollisesti jäämässä eläkkeelle, vielä kun heiltä saisi kaiken hiljaisen tiedon ja taidon talteen jälkipolville. Omakin äitini on eläkkeellä oleva siivooja ja hän oli aikanaan myöskin niin sanottu moniosaaja, eli keittäjä, talonmies, siivooja. Puhtaanapitoala voi monelle olla läpikulkuammatti, mutta kannattaa myös miettiä tulevaisuuden mahdollisuuksia. Olemme tosiaan moniosaajia, jotka saattavat tehdä esimerkiksi keittiö- ja siivoustyötä samana päivänä. Tulevaisuudessa varsinkin kiinteistöpalvelualalla, toimitilapalveluissa ja turvapalveluissa on kysyntää ihmiselle, jotka hallitsevat asiakaslähtöisyyttä,
ekotehokkuutta, teknistä osaamista sekä juuri tätä moniosaamista. Koneet ja laitteet ovat tätä päivää. On kännyköitä, läppäreitä ja kaikkia sosiaalista mediaa. Näissä kannattaa päivittää osaamistaan ja pysyä ajan hermolla. Alalle ei muutenkaan ole pitkä peruskoulutus ja töitä varmasti on tulevaisuudessakin. Haasteena on palkkaus, työajat, jotka usein painottuvat aikaiseen aamuun tai myöhäiseen iltaan, kiire, opastamisen tärkeys ja varsinkin monikulttuurisuuden tullessa esille yhä enemmän. Samat haasteet saattavat silti olla monella muillakin aloilla, kuten myyntialoilla. Muistathan, että kannattaa liittyä ammattiliittoon. Sieltä saat neuvoa ja tukea tärkeissä asioissa. Ja liitto järjestää muutenkin koulutusta ja virkistystä. Minusta parasta tässä alassa ovat ihmiset, erilaiset työkohteet ja vaihtuvat työtehtävät. Olen saanut aina tukea ja neuvoja vanhemmilta kollegoilta ja nuorilta taas saa paljon uusia ideoita. On ollut voittoni myötä ihanaa saada yhteydenottoja ja keskustelua aikaan alan ihmisten kanssa ja huomata, kuinka toisia voi tsempata työssä. Erityisesti tietysti lämmitti pääsy tapaamaan presidenttiparia viime vuonna Linnan juhliin ja sitä kautta huomata, kuinka alamme arvostetaan myös korkeammalla taholla. Olkaa ylpeitä, että olemme puhtaanapidon ammattilaisia ja niille, jotka vielä miettivät, sanoisin, että rohkeasti vain mukaan tiimiin. Tehdään yhdessä siistiä jälkeä. Muista myös liittosi JHL ja sen tarjoamat edut, muun muassa kattava ammatillinen täydennyskoulutus.